Ei tarvi olla insinööri, kuka käyttää sitä, että se on niin helppo. Me ollaan tällä hetkellä Satakunnassa, Pyhäjärven rannalla. Täällä ei saa laskea minkäännäköisiä jätevesiä maastoon. Harmaa veret pitää käsitellä. Täällä on kaikkein kovimmat puhdistusvaatimukset, mitä Suomesta löytyy. Meitä asuu tällä hetkellä kaksi, ja sitten kun tulee lapset kotiin, niin sitten saattaa olla vähän enemmän. Sitten tulee noita lasten lapsia, voi olla 10:kin. Putsarin pitää vetää sen verran sitten. Täällä on kaikki normaali omakotitalon varustukset, eli pesukoneet, suihkut. Vesteli tuli hankittua sitten tämä biopuhdistaja pitkän harkinnan jälkeen. Lähes kaikki puhdistuslaitteet oli käyty läpi, niin tämä oli ainoa, mikä sopii tämmöisellä alueella, mikä on jatkuva toiminen ja missään ei ole mitään tukkeutuvia suodattimia tai muita tämmöisiä. Biopuhdistaja, se on, hapettaa sen veren, siellä on niin kuin bakteerit hoitaa tämän puhdistusprosessin, eli se vesi on kutakuinkin kirkas sen prosessin jälkeen. Ei lisäaineita, ei kemikaaleja, ei mitään suodattimia. Esiselkeytyskaivo, siellä on automaattipumppu sieltä. Se on johdettu tuonne maakellariin. Eli se on joku 3 metriä tätä taloa ylempän toi puhdistamo tällä hetkellä. No problem. Toimitus tuli. Pönttö oli lavalla, kellarin katto oli valmiiksi avettu, se purotettiin sinne suoraan ja se oli siinä. Se asennus oli niin kuin sanotaan 10 minuuttia. Käyttöohjeet on hyvin yksinkertaiset. Siinä ei tarvitse mitään 500 sivusta manuaalia tuohon laitteeseen. Vestelin järjestelmä oli lähes ainoa tämmöinen jatkuva toiminen, biologinen järjestelmä. Se tuntuu, että se on niin kuin se varmin vaihtoehto vielä 10 vuoden kuluttua, mikä toimii. Kaikki, mikä upotetaan maan sisälle, niin kyllä jossain vaiheessa pitää kaivaa ylös, ei ne toimi ikuisesti. Teknistä aika hyvä ratkaisu ja lähes ikuinen.